Moikka vaan kaikille, tervetuloa mun uuden videon pariin. Tänään sitten mä oon jääkiekkoleirillä täällä kaupungilla. Come on!
tänään tarro ei jaeta. Ne ketkä käyttäytyy hyvin, on pelaa tarroja. Mitä tarroja? Semmoset Bridgestonein muistinkaan. Jos käyttäytyy hyvin, niin sen voi saada. Thank you.
Thank you.
kiitoksia mun puolesta, että tulitte tänne leirille mukaan. Mun mielestä tää meni hienosti. Vanhempi ryhmä eka kevät ja nuoret ryhmät varusteet pois. Totta kai laittaa, mihin kohtaan sä haluut sen? No tuo HPK:n logo päälle. Mikäs oli Pate leirin parasta? Vähän kaikki. Kaikki? Oliko se ruoka hyvää? Oli. Oliko, tykkäsitkö fysiikkaharjoittelusta? Joo. Mitä Jyri teki? Joo, hiota siinä muistelet! Kehonkieli ainakin näytti siltä, että sä tykkäät tosta jääkiekon pelaamisesta. Tuut sä joskus uudestaankin leireille? Joo. Mahtavaa. Rekki! Kalos on Suomen keskipiste. Jees, mutta ei mitään. Palataan. Varo. Tällä leirillä oli tosi kiva. Kannattaa osallistua näihin leireihin. Mä sain sieltä leiriltä tämmöiset tarrat luistimiin. Niin nyt me laitetaan ne sitten kiinni. Sillä jotenkin noin, että se tulee suorassa.